Se oli... Katoin väärän koodin. Katoin ykkösrastin koodin. Sinähän piti tää olla. Yeah.
takaisin. Niin vittu. No mä nyt menin, voi vittu. Vittu! Mitä paskaa? No, ei mitä vittu. Onks tää toi? Missä helveti? Täyttyä. Ei toi on toi, ei saatana. Vittu. Se olisi rasti ollut tuolla. Ei se ollut. Tää on rasti siellä. Vittu. Siihen meni hyvä reeni. Tuo. Oi vittu. Ei nähnyt sitten. Mun vitunmaista pummia, saatana. Oli niin helvetin hieno. Kun kamera vittu ei halua toimia. Ei saatana.
Ai helvetti. Vittu toi kamera on paska. Olen minäkin paska, mutta... Sama homma. Vittu. Läpi vaan. Saatana. Vittu. Voi helvetti. Vittu mitä on. Saatana. Vittu suola. Ei saa. Jatko se rasta, vittu, se on tuolla. Saatana. Mitäkö se... Mitä se niinku... Mitä vittua, pitäisikö? Ei vaan. Mitä vittua? Ei kun helvetti, mähän on tossa. Oi vittu. Tuolla se rastu. En tiedä, onko sitä ääräks. Oho, tuli kaiken kerran. Vittu. Koitu ylös. No ei se ole. Saatana. Vittu täällä. Loppu meni ihan paskaksi. Alku meni oikeesti hyvin. Siinä pysyi oikeesti ajosoitus kasossa. Sitten kymppirastille tuli semmonen joku ukoukare. En mä oikein pystynyt lukemaan siinä kunnolla. Itte ajatus katos koko pelistä. Meni ihan paskasti toi loppu. Sää on kyllä ihan kiva. Niin näin niin kuin suunnistaisi, mutta katsotaan sitten reenin jälkeen, mikä on tullut.